Onko Mondexin kiukaat tuttuja? Nehän on tunnettuja tuolta sähköpuolelta ainakin siinä, että niillä on tyylikkäitä vuolukivikiukaita. Ja tältä puupuolelta meikä halusi tämän, koska tää oli pieni kokoinen. Tässä on toi toisioilma tai toisiopoltto, eli se saa sinne palokaasuille lisää happea. Täällä on kyljessä semmoset räppänät. Se ottaa sinne ilmaa ja pakokaasut syttyy uudestaan tuleen. Eli samalla puumäärällä saadaan enemmän lämpöä ja vähemmän päästöjä. Ja toinen syy, mikä puolsi Mondexia, on se, että täällä on vedonsäätölevy. Tällä voidaan säätää sitä, että miten paljon tähän tulee vetoa kiukaaseen, koska meillä on tosi korkea piippu. Ja tuon vanhan kiukaan kanssa meillä oli semmoinen ongelma, että se veto oli niin kova, että tuntui, että ne klapit lähtee sinne piippuun. Uusi kiuas on tärkeää ensipolttaa ennen asennusta, jotta sitä lähtee kaikki tehdasrasvat ja maalit vääristä paikoista pois. Sitten kun ensimmäinen pesällinen on poltettu ja tää kiuas tästä jäähtyy, niin saadaan heittää se tonne sisälle. Päästään oikeasti saunomaan kohta. Niin joo, ja tämän luukun kätisyys pitää vaihtaa. Tästä irti. Sitten tää käännetään ympäri. Ja kiuaskivia latoessa on hyvä pitää mielessä se, että ne pitää olla ilmavasti, että siellä ilma liikkuu. Nyt on kivet ladottuna paikalleen. Ja tää kiukaan pyöreä muoto antaa tähän kivasti tämmöistä tilavuuden tuntua, koska se kulmikas vei tosta semmoisen ison palan. Niin nyt kun tää on näin, niin tää näyttää todella avaralta tää tila. Mahtuu nuohoja tuonne väliin. Siinä sauna lämpiää. Kaikki on hyvin. Kyllä, on hyvä.